Suksenteko alkoi sopivan suksikoivun etsimisellä. Tehtaalla koivut sirkkelöitiin ja kun puut olivat kuivuneet taapelissa puolisen vuotta, niin sen jälkeen ne olivat valmiita työstettäviksi. Kun aihiot oli tuotu sisälle, ensimmäinen työvaihe oli länkytys. Länkytyksellä haettiin sukselle jalkavuutta. Tässä vaiheessa katsottiin, että pintapuu tuli aina lopullisen suksen pohjapuolelle. Länkytetyt aihiot kuivuivat pari viikkoa noin 45 asteen lämmössä. Länkytyksen jälkeen suksiaihio tuotiin roskahöylälle. Suksen ohentaminen tapahtui pääosin tässä vaiheessa. Koneet olivat hyvin tehokkaita ja ne pidettiin hyvässä kunnossa. Mitään työturvallisuutta parantavia suojia ei ollut vielä käytössä. 1940-luvulle asti voimansiirto koneille otettiin yhdestä akselista. Vasta myöhemmin tulivat konekohtaiset voimanlähteet. Roskahöylällä puuta työstettiin niin, että pintapuu oli koko ajan terää vastaan. Suksen kärkiosa ohennettiin jo tässä vaiheessa, jotta se saataisiin taipumaan halutulla tavalla. Samalla tehtiin suksen kärkiosaan kavennus, jotta se mahtuisi paremmin taivutuspellille. Suksen kärkien taivuttamiseksi niitä keitettiin muutama tunti vedessä, johon oli lisätty suolaa sitkeyden lisäämiseksi. Sen jälkeen ne painettiin pellille, tavallisesti 3 aihiota kerralla. Vielä höyryävät suksiaihiot siirrettiin kuivumaan muutamaksi vuorokaudeksi noin 45 asteen lämpöön. Sujunanvedossa suksi höylätään niin kärjestä kuin kannastakin. Jalantila on jo oikealla kohdalla ja suksi siltä kohtaa normaalin paksuin. Tässä työvaiheessa sukselle etsitään sopiva pari. Tämä työvaihe oli 2 miehen homma. Sujunanvedon jälkeen suksen pohjaan höylättiin kutterilla ura. Tämän jälkeen suksi kavennettiin kaavan mukaan. Erimittaisilla suksilla oli oma kaavansa, jonka mukaan suksi muotoutui. Kärki ja kanta ne olivat keskiosaa leveämpiä. Sivuholkkien vedossa on kyse suksen sivujen muotoilusta. Suksen jalkavuus on jo hyvin näkyvissä tässä vaiheessa. Suksi sai molempiin sivuihinsa oikean muotonsa tässä työvaiheessa. Suksen päällisen muotoilu tehtiin alun perin kirveen ja kourutaltan avulla. Kun siirryttiin konetyöhön, niin tämäkin vaihe oli 2 miehen työtä. Työn jouduttamiseksi miehet olivat koneen eri puolilla ja suksi vedettiin kutterin läpi 2 kertaa edestä ja takaa. Hionta tehtiin santapaperikoneella ja suksi oli jo lähes lopullisen muotoinen. Toisella koneella hiottiin suksen kärki ja kanta, toisella koneella hiottiin sitten suksen sivut niin kannasta kuin kärjestäkin. Suksen sivujen höylääminen oli käsityötä sekin. Molemmat sukset oli kiinnitetty penkkiin yhtä aikaa, jotta suksista saataisiin yhtä leveät. Seuraavaksi siirryttiin höyläämään pohjaa. Ja laitoihinkin tuli pieni pyöristys.
Lopuksi puhdistettiin ura ja suksi oli pohjapuoleltaan valmis. Houkittamisvaiheessa tehtiin suksiin mäystimen vaatima tila. Aluksi se tapahtui käsin taltalla ja myöhemmin tarkoitukseen kehitetyllä ketjuvetoisella talttakoneella, kuten tässä. Mäystinholkin teko kuului yleensä päällyshöylääjän urakkaan. Nyt meillä on tässä päälliseen höylyissä tarvittavat 9 höylää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siinä on täydellinen sarja. Siinä on hankaustyynyn, hiekkapaperi, sikli, jolla tehtiin tuohon. Näytetään se vielä. Sitten tuossa oli näitä piirtämisrokia, ei rokia, kun rokia. No niin, ja lähdetään nyt alkuun tuota. Ensimmäisenä oli taivehöylä. Tällä ei saanut ihan äkkipoikalastua ollenkaan, kun tämä on kupeva näin päin ja luonnollisesti näin päin. Ja se piti tässä taiveessa sitten pelata. Se vielä kupeva näin päin. Noin, tuli harjaa tuohon. Toinen puoli. Se oli taiven roskahöylä. Nyt otetaan sitten holkkihöylä ja se on roskahöylä. Tässä on tupla kaukana, että se rouhii sitten heti. Noin. Nyt oli sitten roskattu enin pois. Nyt tuli niin sanottu välihöylä, jos on tupla pikkusen likempänä, että se tekee vähän sileämpää pintaa. On heti äänestä. Vähän jo viinimmästä tästä, että se reviemään. No sitten lähdettiin uudestaan täältä Taipeesta. Oli toinen samanlainen taivehöylä, mutta tämä on nyt silityshöylä, tämä käy sileämmän jälleen. Tämä kuuluu äänestä tuplaan likempänä. Harjaa tuohon pyöristettiin alusta. Noin. Nyt tulee sitten hokkihöylä, silityshöylä. Ja tällä piti saada nyt sylejää sitten silkkiä suoraan puun sylestä. Noin. Se oli silityshöylä. Nyt tuli sitten nolukkeri oikein viipelisesti, kun tällä pyöristettiin tätä harjaa. Tässä on tuploja likempää. Ja lopetettiin tuota harjaa tuohon keskelle. Sitten tulee taas tämmöinen tasapohjainen, sivuttain tasapohjainen niin sanottu sujuntahöylä, jolla tehtiin tämä loppusille. Noin, se on tupla likempää. Noin. No nyt se oli sitten vähän, katsottiin, laita on suora ja ehkä taipukin vähän. Sitten otettiin tällä siklillä pois kaikki höyläjäljet ja lopullisesti. Kiilotettiin, niin siinä ei saanut olla höyläjälkeä, niin piti olla sileä. Nyt ei muuta kuin hankaus. Hankaustyynny vaan. No nyt se on piirtoja vailla. Se on se roki. Tässä on kaksi väkkääntä. Toinen on
enempi täällä laajassa ja toinen tuote, jos tämän kääntää, niin se tekee 2 rinnakkain. Tällä lailla nyt tulee kauimmainen viiva. No tällä tulee tänne likemmälle. Nyt otetaan toisepäin tämä tekee tämän reunimaisen jäljen. Tämä tekee tänne kauas. Se on, siinä olisi sitten nyt vaan tervaukseen. Tervaus oli sekin tärkeä vaihe. Terva tuli tehtaalle valmiina tynnyreissä ja sukset upotettiin terva-altaaseen. Sieltä ne nostettiin valumaan ja sukset kuivuivat yön yli noin 45 asteen lämmössä. Aamulla tervapoika kokosi sukset sylinsä ja vei ne kiillotettavaksi. Tervauksen jälkeen sukset vietiin puhdistettavaksi ja kiillotettavaksi. Samalla myös mahdolliset kolot täytettiin serlakalla ja ne hiottiin. Me olemme nyt tällä kertaa Vimpelin suksitehdasmuseolla ja tässä on nyt erikoisesti esitettävänä nämä sotilassukset. Tässä on näitä joitakin paria saatu pelastettua ja näistä ilmenee juuri se, minkälaisia ne olivat juuri silloin talvisodan aikana. Nokialta tuli kumit ja pikkupojat ne sitten naulas ja sitten rintamalle lähetettiin tällaisena, että niissä oli kärkissä reikä ja tämä reikä oli sitä vasten, että niistä saatiin ahkio, koska haavoituksia tapahtui niin paljon, että ei tällaiset oikeat ahkiot kerinnyt niitä viiä. Ja sitten oli toinen asia, että näissä täytyy olla myös narureijät, että ne niillä sitten veti ja mäystimestä pidettiin sitten sauva läpi ja siihen pantiin noin 2 ja 3 paria suksia, jotka sitten, että siihen potilas sopii. Ja tämä oli niin suurta Vimpelissä, että täältä lähti joka päivä rintamalle 600 paria, niin kuin tästä tilastosta ilmenee, mikä on tuossa seinällä. Ja täällähän oli näitä kaikkiaan 6 tehdasta ja sitten oli vielä pienempiäkin tehtaita. Ja näiden 6 tehtaan valmistus oli tämä 600 paria päivässä. Kun minä sain vähän aikaa olla vielä sota-aikana valmistamassa suksia, niin Saksan armeija tilasi sitten sotilassuksia ja me tehtiin Saksaan 4000 paria. Ne oli vähän toisen mallisia ja paljon kevyempiä ja lyhempiä. Ja tässä on muun muassa näitä sotilassuksien teknillisiä vaatimuksia. Ne oli hyvin vaativia ja kovat tarkastukset. Niitä oli 2 kapteenia. Minä muistan vielä niiden nimet. Toinen oli Metso ja toinen Neiramo. Ja ne sujutti hyvin ankarasti, että ne kestäisi nämä sukset. Ja minä sanoin ainakin meidän tehtaalla ja sanottiin, että niin, vääntäkää vaan niin lyhyesti, että kestää, että ei sinne käy lähettäminen sellaista suksia, joka katkeaa, niin sehän on kohtalokasta rintamalla. Ja kyllä niitä noin, sanotaan 5-6-7% meni raakiksi, eikä siinä mitään, se oli ihan oikein. Tässä on sitten vielä sellainen suksi, joka voidaan katkaista ja taittaa keskeltä, että se olisi hyvin lyhyt. Ja niitä käytti lentäjät. Kun sattui pakkolaskuja ja muita tulemaan, niin tämä taitettiin sitten sillä lailla, että se sopii sinne lentokoneeseen paremmin. Ja siinä on nuo lokkolaitteet tuollaiset. Tässä onkin näytetty se, että se oli tällainen. Ja näitä valmisti Jyväskylä Uusituvan suksitehdas. Näitä ei valmistettu Vimpelissä ollenkaan. Tässä on sitten näköisellä osa tämän museon kaiken mallisia suksia. Tässä on karpaatia, tässä on kilpasuksia, tässä on metsäsuksia ja tässä on sitten sälesuksia ja lasikuituja ja tunturisuksia ja kaikkea. Että tässä on vaan
kaikki nämä suksien eri mallit. Ja niitä on kahden puolella, tuolla toisella puolella on sitten suuri osa näitä kokopuusuksia, että täällä kun tulette käymään joskus, niin näette minkälaista tämä suksiteollisuus oli.